sen jo kasvavan Pokemonin sisälläin. Ash-ystävinen saapuu Saatan kaupunkiin, joka tunnetaan korkeista rakennuksistaan ja tussuistaan. Ilmeitä sinulla. Hajusta päätellen tämä on huippu. Tänne kannattaisi pysähtyä. Minusta se on ajan paskaa. Nipsti ja Pikachu, mennään! Ei kun minusta kaikki hajuvedet ovat huijausta, koska miehestä tulee ääliözombeja. Tämmöisiä! No hei, mikäs sinun nimesi? Salainen toskaava on varmaankin piilotettu sinne. Mutta mihinköhän? Mikä se on? Joo, päästä alas! Kaupan johtaja! Onpa hauska tavata. Niin minustakin. Oletpa sinä sinä tulpas paska. Pikachu! Himputti, Pikachukin on täällä. Saanko kukaan kys? Tämähän käy kuin Mikä tuo on? Tangela, käännös Pokemon. Käännökset peittävät koko sen käännöksen ruurmiin. Älä olla